Työnhakukampanjat sosiaalisessa mediassa ovat yleistyneet. Ne ovat tehokas tapa saada töitä. Nettikampanjan tavoitteena on erottautua lukemattomien muiden työnhakijoiden joukosta modernilla ja visuaalisella tavalla. Sosiaalisen median työnhakukampanjoista on tullut suorastaan trendi nuorten markkinointi- ja viestintäalan työnhakijoiden keskuudessa, koska kampanjan avulla he voivat näyttää oman osaamisensa. Monella työnhakijalla on jo entuudestaan olemassa LinkedIn-profiili, mutta nyt sitä täydennetään esimerkiksi omalla blogilla, videoilla ja Instagram-tilillä. Lisäksi kampanjaa tuetaan jakamalla omia ajatuksia ja ansioluetteloa Twitterissä sekä Facebookissa. Työnhakijasta pyritään luomaan omaa osaamistaan myyvä brändi. Kaikki vaiva nähdään vain siksi, että ovet aukeaisivat työhaastatteluun. Minun mielestäni sometyöhakukampanja on sitä, että tekee tällaisen työnhakuprofiilin verkkoon. Se voi olla joko omille verkkosivuille, esimerkiksi omaan blogiin, tai sitten erilaisiin sosiaalisen median palveluihin, kuten LinkedInin tai About Meihin. Ja sen jälkeen tämä henkilö niin lähtee mainostamaan sitä työnhakuaan sosiaalisen median eri kanavissa. No, sain muutamia yhteydenottoja blogin perusteella, mutta ne eivät kaikki olleet minulle relevantteja työtarjouksia. Sitä tärkeämmäksi muodostui, että otin itse yhteyttä työnantajiin avoimilla hakemuksilla. Laitoin sähköposteja, joissa viittasin kampanjaani, ja sitä kautta löysin sitten nykyisen työnantajani.